Jumalan rauha. Veli Jukka Rokka tarjoili meille tänä aamuna tietopaketin. Oikean tehopakkauksen ja kuunnellessani tuota ansiokasta ja lyhyttä esitystä, joka tietenkin olikin ansiokas lähinnä erikoisesti siitä syystä, että se oli niin lyhyt. Lyhyet puheethan ovat yleensä hyviä. Niin ajattelin, että se oli erikoinen siitäkin syystä, että harvemmin meillä ikääntyneillä saarnaajilla on kykyä esittää asiamme ja suurta asiaa niin lyhyesti kuin hän sen teki. Minulla oli marraskuussa tilaisuus olla mukana 90 kenialaisen saarnaajan kanssa 3 viikon seminaarissa. Nuo miehet olivat olleet kauan Jumalan valtakunnan työssä, useammat heistä, muutamat läsnäolijoista olivat sanajulistajina jo silloin, kun ensimmäisen kerran menin Keniaan vuonna 1953. Oli seminaaritapahtuma, jossa osaanottajat parin raamattotunnin jälkeen jaettiin 4 ryhmään. Ja heille annettiin esityksistä aina osa jokaiselle ryhmälle tutkittavaksi. Ja he tekivät työtä aina 2 tuntia. Sen jälkeen ryhmien puheenjohtajat ja sihteerit tekivät tunnin yhteenvedon. Ja sitten 6. tunnilla nämä yhteenvedot tuotiin 10 minuutin puheissa yleiskeskusteluun. En ole koskaan lyhyen elämäni aikana, joka nyt kuitenkin jo on loppupäässään, kuullut niin mahtavaa puhetaidollista esitystä ja sellaista tietomäärää 56 lyhyessä puheessa, kun tuon 3 viikon aikana kuulin ja tunsin olleeni opintomatkalla ja ainakin jouduin Jumalan edessä erittäin vakavasti tutkimaan omaakin palvelustehtävääni ajatellen lähinnä niitä miehiä ja monia muitakin heidän kanssaan. Heitähän on Kenian kentällä tämänkin Suomesta aloitetun lähetystyön piirissä yli 500. työntekijää. Mutta nyt minulla on sellainen tilaisuus, minulle uskottu tehtävä, että minun pitäisi puhua teille hieman pidempään. Ja kuka tahansa joutuu tämän kaltaisessa seurassa pitämään puheen, vaikka kohta olisi ammatikseen jo puhunutkin pidempäänkin, joutuu aika hankalaan tilanteeseen. Ajattelen niin, että kukaan meistä ei noin vain soitellen lähde sotahan alkaessaan puhua ammattitovereilleen, joista tietää, että monet heistä ovat kauemmin olleet näissä kuvioissa ja ovat hyvin tietäviä ihmisiä, tuntevat nämä pyhät kirjoitukset. Sen tähden sain henkeeni sanoman itseäni varten, jota tarjoinen teille, koska ajattelen, että täällä voi olla muitakin tämän kaltaisen kirjoituksen tarvitsijoita. Kirjoitus on psalmissa 27, jakeessa 14. Ja kuuluu näin. Odota Herraa, ole luja ja vahva olkoon sinun sydämesi, odota Herraa. Elämässämme on monia tekijöitä, jotka aiheuttavat meille sisäistä heikkoutta. En tietenkään väitä, että tällainen sisäinen heikkouden tunto olisi ainoastaan pahasta, mutta tulee sellaisia aikoja ja tilanteita sangen useinkin meidän elämäämme, että meidän täytyy sanoa ikään kuin omalle sielullemme, olen nyt luja. Koska käytännössä on kuitenkin niin, että tehtävä, joka meille on annettu, ajateltakoonpa sitten koko herätysliikettä, Jumalan seurakuntaa tai yksilöihmistä,
on sellainen tehtävä, että siihen pitää tosissaan paneutua. Ja siinä ei meitä silloin ensinkään hyödytä mikään sisäinen hajanaisuus, vaan meidän tulee olla tietyssä mielessä lujia. On olemassa paljon tekijöitä, jotka aiheuttavat sen, että me tunnemme horjuvaisuutta ja heikkoutta. Ja minua miellyttää Herrani erikoisesti siitä syystä, että minulla on oikeus toki olla heikkokin. Ja erikoisesti sekin, että minun ei tarvitse näyttää olevani vahva silloin, kun minä olen heikko. Vaan saan olla sitä, mitä olen, en ainoastaan Jumalan edessä, vaan työtovereitteni ja koko seurakunnankin edessä, koska se ainakin edustaa rehellisyyttä, joka on aina parempi kuin näytelmällisyys. Mutta tämä lujittuminen, sehän on erittäin tärkeä meille saarnamiehille, kaikille seurakunnan luottamustehtävissä oleville ihmisille. Se on sellainen asia, että me voimme pyrkiä lujittumiseen myöskin väärin menetelmiin. Onhan selvää, että joku voi, ja lähellä se on vaara meitä kaikkia, pyrkiä lujittamaan asemaansa ja palvelustehtäväänsä niin sanotulla PR-toiminnalla, suhdetoiminnalla. Ja silloin me joudumme sille tielle, että sen sijaan, että me saisimme jumalallisen lujituksen henkeemme, meidän tulee kalastaa kannattajia. Tulee etsiä vaikuttajayksilöitä. Tulee pyrkiä kumartelemaan silloinkin, kun pitäisi nuhdella. Ja seurauksena on moraalin rappeutuminen. Sen tähden tämä lujittuminen, josta Raamattu puhuu, ja jonka käsitän niin, että tämä sana on Jumalan sana minulle, ei minun oman henkeni sana minun omalle hengelleni. Sillä jos minä sanon itselleni, olen luja, niin sitä voidaan korkeintaan sanoa, että se on itse suggestiota. Mutta jos otan tämän sanan niin kuin se onkin, että Jumala sanoo minulle, olen luja ja vahva olkoon sinun sydämesi, niin se tarkoittaa sitä, että hän lujittaa minua jumalallisella, hengellisellä ja kestävällä tavalla. Tämän kaltainen ilmoitus on Raamatussa selvittävänä, mitä tämä tarkoittaa. Se on toisessa korintolaiskirjeessä, sen ensimmäisessä luvussa ja tämän luvun jakeessa 21. Mutta se, joka lujittaa meidät yhdessä teidän kanssanne Kristukseen ja joka on voidellut meidät, on Jumala. Se on Jumala, joka lujittaa. Mutta Jumala lujittaa tässä järjestyksessä, joka on selkeästi ilmoitettu tässä jakeessa ja tietenkin sanoissa muissakin Raamatun jakeissa. Jumala lujittaa meidät yhdessä teidän kanssanne Kristuksessa. Kristukseen, niin sanamuoto tarkasti kuuluu. Hän lujittaa meidät yhdessä Kristukseen. Ei ole ensisijainen kysymys, että minä vahvistuisin palvelustehtäväni suorittamisessa. Ei ole ensikään tärkeää, että saavuttaisin mainetta tai että minut tunnettaisiin. Tärkein kysymys on se, että Jumala saa minut lujittaa yhdessä teidän kanssanne Kristukseen. Tämä on koko meidän hengellisen elämämme ja toimintamme ydinkysymys. Olkoon menetelmät minkälaatuisia tahansa, organisaatiot kuinka tehokkaita tahansa, työvälineet kuinka loistavia tahansa, koulutus minkälaatuinen tahansa, ne eivät koskaan voi astua tämän luittamisen tilalle, eivätkä ne koskaan voi korvata tätä jumalallista luittamista, kun Jumala luittaa meidät yhdessä Kristukseen.
Mikä valtaisa tilaisuus ja armo on langennut meidän osaksemme, että Jumala itse tekee tällaisen muittamisen. Jos minun pitäisi pyrkiä itseäni muittamaan Kristukseen, eikä olisi Jumalan sanan valtaisaa voimaa ja Pyhän Hengen osallisuutta, niin tämä muittaminen jäisi minulta tekemättä. Sillä tässä luittamisessa ei minun kokemukseni, vuosikymmenien saaravirtani hoitaminen eikä mikään merkitse mitään. On vain yksi ainoa armon henki, Jumalan iäinen henki, helluntain henki, joka voi tämän ihmeellisen asian tehdä, luittaa teidän kanssanne Kristukseen. On paljon ihmisiä, jotka pyrkivät luittumaan Kristukseen yksinään, yksityisyrittäjinä, omissa kammioissaan. He arvelevat niin, että tämä lujittaminen tapahtuu parhaiten, kun minä saan kulkea oman tieni muista välittämättä. Mutta siitä ei tule hengellistä lujittamista. Jumalan hengen johtaessa tätä lujittamista, se tapahtuu aina harmoniassa niiden toisten kanssa, joita hän myöskin lujittaa. Me tarvitsemme tämän kaltaista lujittamista, koska niin kuin psalmin tekijällä meilläkin on vihamiehiä aika paljon, jotka eivät pidä tämän tyyppisestä saarnasta. Tätä Kristukseen luittamista perkeleen vihaa, hän hyväksyy kyllä kaikenlaisen uskonnollisen touhuudun, mutta tämä merkillinen oppi on myrkkyvä sielun vihollisille. Psalmissa 74, anteeksi 27, josta luin, niin siellä oli tällainen tilanne tämän laulajan kohdalla. Jakeet 11 ja 12 selvittävät sitä, josta syystä tämä loppukaneettikin on siellä. Neuvo Herra minulle tiesi ja johdata minua tasaista polkua minun vihamiesteni tähden. Älä anna minua alttiiksi ahdistajaini vimmalle, sillä väärät todistajat nousevat minua vastaan ja puustuvat väkivaltaa. Tästä syystä hän tarvitsi lujittumista. Väärät todistajat. Jos nämä väärät todistajat olisivat aina ihmisiä, niin nehän voisi kuka ties vielä karistella kintereiltään. Mutta nyt on sangen usein, että meidän oma sydämemme onkin se väärä todistaja. Ja se on kaikkein hankalin, koska sitä on tiettyinä aikoina vaikea pitää vihollisena. Kuitenkin Jeremia profeetta sanoo tällä tavalla luvussa 17 ja jakeessa 9 puhuessaan näistä meidän sielujemme liikkeistä. Petollinen on sydän itse kaiken ja pahan ilmi. Kuka taitaa sen tunteen? Jos olisi kysymys sen lähimmäisen sydämestä, niin sehän nyt ei olisi niin vaikea asia, vaikka sitä vähän penkoisia tuntisikin, mutta on ilmeistä, että se on sydän kuin sydän, ihmisen alempi luonto, meidän luontainen itsekkyytemme, joka on tämän laatuinen. Tämähän se aiheuttaa meille sisäisiä kipuja, hajaannusta ja monenlaista harmia, ja kaikki menee niin kuin pirstaleiksi, ja tulee sellainen aika, että Jumala sanoo, että olen luja ja kireä nyt itsesi, kun se sydän on niin pahan ilkinen. On paljon sellaista julistusta, että joka on Kristuksessa, hän on uusi luomus ja kaikki entinen on mennyt, katso uusi on sijaan tullut. Uuden luomuksen kannalta katsottuna asia onkin niin, mutta meidän alemman luontomme, vanhan Aadamin jäänteisten kannalta kuva on kokonaan toinen. Ja loppujen lopuksi ihmisen pahin vihollinen on hän itse. Se on ihmisen oma petollinen sydän. Ja näissäkin uskon asioissa voi ihmisen sydän heittäytyä niin häijyksi ja pahan ilkiseksi, että se alkaa syyttämään ihmistä, vaikkei olisi aihettakaan syyttää. Jos meidän sydämemme syyttää meitä, sanoo Johannes ensimmäisen kirjeensä 3. luvun 20. jakeessa, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaiken.
Monista syistä johtuen, ehkä ikääntymisestäkin ja elämän kohtaloista johtuen, jokainen tulee siihen kohtaan, että hän joutuu tekemisiin tämän epäuskoisen ja pahan ilkisen sydämensä kanssa, ja silloin on erittäin tarpeellista vahvistua armosta. On hyvä, että sydän vahvistuu armosta. Mutta ainoastaan ei meidän sydämemme tee tällaisia tepposia meille, vaan tämän kaltaisia vaikeuksia aiheuttaa muut ihmisetkin. Kukaan ihminen ei voi julkisesti esiintyä. Ei yksikään meistä voi olla minkäänlaatuisella määräävällä paikalla, olkoon se pienempi paikka tai sitten joku näkyvämpi paikka, ettei joutuisi ihmisten hyökkäyksen kohteeksi. Kaikki te, jotka olette ammattitovereitani, olette myöskin havainneet, että tähän ammattiin kuuluu ei ainoastaan juhlapäivällinen, vaan katkerat tyrkit tämän päivällisen ohella. Ne ovat tosin ilmaisia, niitä ei tarvitse ensinkään maksaa. Mutta ne kuuluvat sellaisina palkkaetuina tähän hommaan, että sitä palkankorotusta eivät useimmat kuitenkaan haluaisi, jos vaan siitä voisi selvitä, mutta nytpä on niin, että mitä suurempi on paiski, sitä enemmän on yrttejä. Kun jotkut arvelevat, että pitäisi päästä isokenkäisten joukkoon, niin minä huomautan, kun tunnen vähän niitä ihmisiä, joilla on paljon vastuuta, että ne, jotka niihin kenkiin ovat joutuneet, olisivat useimmat halukkaita pienentämään numeroa, jos uskaltaisivat. Mutta kun asia on niin, että niissäkin kengissä täytyy jonkun kulkea, niin olkaamme vain onnellisia meillä, joilla on pienempi numero. Mutta tästä, mistä minun piti sanoa, minähän tahdon eksyä aina näihin sivuasioihin, mutta kun puhun näin armattavaiselle jo. Tervetuloa. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 4. luvussa, 3. ja 4. jakeessa apostoli Paavali kertoo omista kokemuksistaan näin. Minua miellyttävät nämä sanat kyllä aika paljon, mitä hän tässä sanoo. Mutta siitä minä hyvin vähän välitän, että te minua tuomitsette. Tai joku inhimillinen oikeus, en minä itsekään tuomitse itseäni. Sillä ei minulla ole mitään tunnollani, mutta en minä silti ole vanhurskautettu, vaan minun tuomitsijani on Herra. Jos me olemme ihmisten lausuntojen orjia ja ihmisten puheitten orjia, niin kyllä heikkous tulee heti kohta. Kohta ei uskalla kukaan enää sanoa mitään, ei varsinkaan määrätä eikä johtaa. Sillä me elämme demokratian rappeutumisilmiöiden aikakautta, ja tämän kaltainen demokratia, joka tähän asti on ollut, se on jo aiheuttanut sen, että kukaan ei saisi määrätä eikä ketään, ja kun se henki tulee Jumalan seurakuntaan, niin ne, joiden on pakko määrätä, ovat tulilinjalla. On täysin mahdollista, että jos yleensä ihmiset meitä tuomitsevat, niin viisaimmat heistä eivät käy suoraan meidän kimppuumme, mutta he esittävät asiansa kohteliaasti ja hienosti. Heillä on epäilyksiä meidän suhteemme, ja nykyaikainen ihminen osaa hienosti pukea sanansa. Silloin kun hän tarkoittaa, että sinusta ei ole mihinkään, niin hän ei sano sitä suoraan. Hän esittää kysymyksiä. Me olimme lähetyskokouksessa Tukholmassa, Tukholman suomalaisen seurakunnan lähetyskokouksessa syksyllä. Heitä lähti pari Taiwanille ja toi ja eräs lähetyssaarnaaja sisar Keniaan. Siinä kokouksessa oli mukana veli Gröni, muistan, Tukholman Philadelphia-seurakunnan vanhimmiston veli. Hänen tulkkinaan oli suomalainen veli Rosmer. Tämä ruotsalainen veli oli kertonut
tulkilleen ilmeisesti sen kokouksen aikana, kuinka hänen lähtönsä lähetyskentälle näytti hankalalta. Hän oli nuorena miehenä tullut uskoon Pohjois-Ruotsissa, jossa hän oli metsurina. Heti kohtainen uskoutulonsa jälkeen sinne tuli vanha lähetyssaarnaaja ja veteraani. Nuori metsuri esitti hänelle lähetyskutsunsa. Tietenkin on selvää, että paljon kokenut kielitaitoinen ihminen, joka tunsi eri kulttuuripiirejä, vähän ällistyi, että Pohjois-Ruotsin metsuri tässä nyt on lähdössä pakanoita käännyttämään. Hän ei sanonut suoraan ajatustaan, mutta sanoi, että mikä on veljen pohjakoulutus. Tämä metsuri oli joutunut ihmeisiinsä ja sanoi, että minulta meni tovin aikaa ennen kuin älisin sanoa, että on minulla 2 viikon metsurikurssi. Hänellä oli kyllä sen jälkeen menestyksellinen työkausi 20 vuotta lähetyskentällä, ja tällä hetkellä hän on Ruotsin helluntaiherätyksen kehitysavun komitean puheenjohtaja. Mutta ajattelen niin, olkoonpa nyt kysymys kenestäkä tahansa, että yleensä ihmisten moitteet ovat paketoitu tällä tavalla. Mutta vaikka nyt olisikin niin, että sinua on hoksottimet oikealla paikalla, niin ehdottaisin, että ymmärtäisi, mitä tarkoittaa se, että on aika, jolloin hymyillään sisäänpäin, ja se, joka hymyilee viimeksi, hymyilee parhaiten. Kaiken tämän kaltaisen sisäistä häiriöä aiheuttavan hyökkäyksen taustalla, olkoon tämä hyökkääjä minun oma sydämeni tai ihmiset, tai mikä vielä pahinta, jos minä olen tämä hyökkääjä itse, sen takana on maailman kaikkeuden pääsyyttäjä, sielun vihollinen saatana. Hänestä ilmestyskirjan 12 ja 12 sanoo, että hän on veljen syyttäjä. On mitä tärkeintä meidän uskon kilvoituksemme kannalta ja meidän ihmissuhteittemme kannalta. Jae oli 12 ja 10 korjaa ilmestyskirjassa, että me otamme huomioon sen, että meidän taistelumme ei ole taistelua verta ja lihaa vastaan. Ei hallituksia, vaan hallituksia vastaan ja valtoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ne Jumalan ihmiset, jotka ovat taistelleet tällä linjalla, he ovat tulleet siihen kohtaan, että he ovat lakanneet taistelemasta verta ja lihaa vastaan. He näkevät tämän ajan tässä vaakatasossa tapahtuvan taistelun. Olkoon se puolueiden välistä poliittista taistelua, olkoon se kansojen välistä kansainvälistä taistelua, tai olkoon se uskonnollisen maailman kirkkopoliittista taistelua, he näkevät sen turhaksi, koska he tietävät, että voitto on saavutettava hengen maailmassa. Ja tähän taisteluun kaikki valtias Jumala kutsuu meitä näinä viimeisinä päivinä. Ja me voimme voittaa ja voitamme siitä syystä, että Jumala lujittaa meidät, kaikki Jumalan pyhät yhdessä Kristukseen. Mikä ihmeellinen ja valtaisa turvapaikka. Ja sanotaan vielä, että on voidellut meidät. Monet, ja erikoisesti me helluntaalaiset, niin me paljon askartelemme tämän voitelun kanssa. Ja me arvelemme, että se tulee taivaasta niin kuin joku humaus. Ja usein kun se tulee humauksena, niin se humauksena meneekin. Se on läpikulkumatkalla olevaa voitelua. Mutta Raamattu sanoo, että se voitelu, joka meissä on, se on pysyvä. Ja se on pysyvä Kristuksessa. Ei hänen ulkopuolellaan. Pyhän hengen voitelu on pysyvä voitelu. Jatkuvasti päällä oleva voitelu. Se on Kristuksessa oleva voitelu. Ja tästä nimenomaisesta syystä Jumalan henki pyytää ainakin minun henkeäni jatkuvasti antautumaan
hänen luitettavakseen, kun hän tahtoo luittaa minua Kristukseen. Mitä merkitsee se ja mitä arvoa sillä on, jos minä vaikka kuinka tulisin luitetuksi ja hyväksytyksi sanan julistajana, ei minun henkeni siihen tyytyisi. Mitä merkitsee se, vaikka kuinka pystyisin pönnittämään pankkitilini tai saisin aina vain suurempia autoja ja osakkeita ja omakotitaloja. Mitä se merkitsee? Se on tämän ajan tulen ruokaa kaikki, mitä täällä on. Niin kuin ajan maine ja kunniakin. Se, mikä on iäistä ja kestävää, se on rikkaus Kristuksessa meidän Herrassamme. Tämä perustus on erittäin ihana. Tästä perustuksesta apostoli Paavali sanoi ensimmäisen korintolaiskirjeen 3. luvun jakeessa 11. Muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Tähän Kristukseen, tähän uskon elämän perustukseen, hän jatkuvasti meitä vahvistaa yhdessä toisten uskoa tunnustavien kanssa. Ja silloin, kun hän tämän kaltaista luittamista tekee, niin silloin voitelu on jatkuvasti meidän päällä. Se ei merkitse sitä, että meistä tulee huomattavia ihmisiä. Voipa olla niin, että niin sanotut merkkihenkilöt ja vaikuttajayksilöt kutistuvat kokoon, kun tulee voitelu. Sitä ei ensinkään tiedä. Näyttää siltä, että ennen helluntaita toiminut Saarnaa ja Johannes Kastaja ymmärsi tämän systeemin hyvin, kun hän sanoi, että hänen tulee kasvaa ja minun vähemmän. Sillä tavalla tämä merkillinen kamelinkarva puhuinen saarnaaja puhui, jonka ei tarvinnut mainostaa kokouksia, mutta silti koko Juudea meni erämaahan kuuntelemaan, mitä mies sanoi. On hyvä, että on tekniikan apuvälineitä. En tietenkään sodi sitä vastaan, kun itsekin tarvitsen näitä apuvälineitä. Mutta periaate on täysin selvä. On olemassa kaksi linjaa, inhimillinen ja jumalallinen linja. Kun Jumala vahvistaa meitä yhdessä Kristukseen, niin silloin tulee elämän tärkeimmäksi kysymykseksi loppujen lopuksikin, mitä Kristus on meidän puolestamme. Me askartelemme niin tavattomasti sen asian kanssa, että mitä hänen pitäisi tehdä meidän kauttamme. Toisilta menee koko elämä siitä syystä vähän niin kuin pieleen, kun ei Herra tee niin paljon heidän kauttaan, kun he toivovat ja luulevat ja niin kuin heille profetoidaan. Kuluu energiaa hirveästi ja ihmiset hipoilevat ja jännittävät, että koskaan se tulee se mahtava lahja, joka minua odottaa. Mutta entä jos ei sinua odotakaan mikään muu kuin hauta? Tärkeintä on vahvistua Kristukseen, nähdä tuo rakastettu sovittaja ihmeellinen. Kokea veren voima, Golgatan sanoman tuoreus ja aitous kaikkina elämänpäivinä. Sillä kun hän vahvistaa meidät Kristukseen, silloin me näemme tämän totisesti. Minulla on Jumalan kanssa ihmeellinen sovinto. Uhrikaritsa uhrattiin Golgatalla. Silloin me voimme yhtyä vanhaan virteen, jos veisi henkemme osamme onnemme. Ne heidän olkoot, vaan meidän iät on Jumalan valtakunta. Ihmeellinen sovinto saarna, joka toi meille iäisen rikkauden. Ja alamme silloin askarrella näiden asioiden kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ihanuuden, hänen, joka on valkoinen ja punainen 10 000 jalompi. Kun me heitämme Aafimin kullan joen kivien joukkoon, niin kaikki valtias tulee meidän sielujemme kulta-aarteeksi ja hopeaharkoksi. Kristus, ihmeellinen iäisyyden säistyvä jalohelmi. Uhrikaritsa, joka sovitti meidät Isän kanssa. Oman sydämen syytökset, ajan taistot, ne eivät ole asioita, jotka ovat kaataa sen ihmisen, joka on luittunut Kristukseen, jolle taivas
on lukenut julistuksen, sinut on vanhurskautettu uskon kautta hänen vereensä. Se on mahtava julistus. Julistaa vajavainen ihminen. Melkein joka toinen kerta sanoo, että rukoilee Jumalaa, ettei vajoaisi epäuskoon ja muihin suuriin synteihin ja paheisiin. Näyttää siltä, että hän piti vielä juoppouttakin ja kaikkia muita paheita toisen luokan paheena, mutta epäuskoa, joka kohdistuu Kristuksen työn riittävyyteen ja sen epäilemiseen, niin hän piti sitä ensimmäisen luokan majesteettirikoksena kaikkien syntien syntinä. Sen tälle nämäkin talvipäivät, ainakin minun henkeni kohdalta, ne ovat sellaiset päivät, että minä haluan teidän kanssanne lujittua Kristukseen. Minä viiskailitän muista asioista. Kyllä niitä hoitaa ihmiset, joilla on järkeä päässään. Niitä on aina ollut sellaisia ihmisiä, jotka tietävät, kuinka systeemit järjestetään. Mutta ei ole yhtään ihmistä, joka tietää, kuinka minun henkeni pannaan Kristukseen. Jeesus Kristus pyhän henkensä kautta yksin on se valtatekijä, joka vahvistaa meidän Kristukseen, hänen itseensä. Ja silloin alkaa virtailla iäisen elämän lunastusvoima, halleluja. Ihminen nousee oman lihansa kotkotuksien yläpuolelle näkemään vähän suurempia näkyjä. Tämän jälkeen jo voitte sanoa, että pillerin pyörittäjä, joka nyt tässä pyörittelee, ei ole mikään kummallinen, mutta lääkkeet on hyvät. Toisen Pietarin kirjeen 3. luvussa on tähän liittyvä erikoisasia, joka kuuluu näin. Koska te siis rakkaani tämän jo edeltäpäin tiedätte, niin olkaa varuillanne, ette rietasten eksymyksen mukaansa tempaaminen lankeaisi pois omalta lujalta pohjaltanne. On olemassa tämä yksi ainoa luja pohja ja perusta, Jeesus Kristus, joka on meidän, joka on sovitus, joka on meidän vanhurskautemme, joka myöskin on lunastanut meidät. Tämä maailma on täynnänsä uskonnollisia harhahenkiä, joiden päätehtävä on viedellä meidät pois. Näillä riettailla hengillä on yksi ainoa asia, viedä pois tämä ainoa kestävä perustus meidän jalkojemme alta, ja silloin me olemme hakoteillä. Kaikki ne saarnoinemme ja toimintoinemme, me olemme hakoteillä, ja siitä syystä Jeesus sanoi, siitä viisaasta rakentajasta Luukkaan evankeliumin 6. luvun lopussa, että hän kaivoi syvään ja rakensi talonsa kalliolle. Hän kaivoi syvään. Kun aletaan kaivaa perustusta, niin tapana on yleensä etsiä kova maalaji sieltä, mihinkä rakennetaan. Katselin kouluraamatukoululla, missä rakennetaan 40 metriä pitkää asuntolaa. Kuinka rakentajat kaivoivat. Päällä oli kevyitä maalajeja. Sitten he tulivat riittävän kovaan maalajiin. Osittain oli kallioja ja kiviäkin. Sitten alettiin laskea anturaa sinne ja tekemään perustusta. Mutta sitä katsellessani minä havaitsin, että eivät nämäkään rakenna kalliolle. Sehän ei ole mahdollista, mutta ajattelin, että hengellistä rakennusta ei voida rakentaa kovien maalajien varaan, se pitää rakentaa kalliolle. On nimittäin erittäin arvokkaita ominaisuuksia, hyveitä, joiden varaan voidaan rakentaa ryhtiliikkeet. Monia hyveitä, uskonnollisia hyveitä. Yleismaailmallista avustustyötä. Se on kaikki arvokasta, mutta Kristuksen seurakuntaa ei voi tällaiselle perustukselle rakentaa. Ainoa kestävä on Kristus kallio. Sen tähden täytyy kaivaa syvään. Ei ole ainoastaan kysymys törkeistä synneistä, varkaudesta, juoppoudesta, haureudesta, väärästä valasta, rosvouksesta, kaikista muista paheista, vaan on kysymys myöskin valkeista synneistä, lihan jumalisuudesta,
ajatuksesta, että me kelpaamme taivaalle hyveittemät tähden. Ne pitää kaikki heittää joen kivien joukkoon roskalle. Mutta kun katselin sitä koorun rakennusta, niin minä huomasin, että vaikka ne heitti ne kevyet maalajit sieltä pois, niin ne käytti niitä jälkeenpäin täyden maana. Katsokaa, hyveet ovat hyvää täyten maata, mutta ne eivät ole perustus. Ne jälkeenpäin kelpaavat täyten maaksi, mutta vain hölmön rakentaja sanoisi, että tärkein on tämä täyten maa. Se kuuluu asiaan. Jouduin tämän asian kanssa vastakkain erään radiohartauden tähden pari viikkoa sitten. Meillä on paljon sellaisia radiohartauksia, jotka tekevät ihmisen kiukkuiseksi sen sijaan, että ne pyhittäisivät. Ja sellainen ihminen, joka pystyy vielä kunnolla suuttumaan, siitä on toivoa. Se, joka ei edes pysty suuttumaan, se on kuin velliä rätissä. Jos jossakin nousee protestanttinen kiivaus, ja vähän kiukkukin oikean opin puolesta, niin onnittelen sinua, et ole vielä toivoton tapaus. Eräs saarnaaja puhui maailmanlaajuisesta lähetystyöstä, jossa hän itse oli ollut mukana, ja sanoi, että meidän Herramme, lähetyksen Herra, lähetti meidät kastamaan, sen jälkeen opettamaan ja sitten parantamaan. Ja neljänneksi vähän alensi ääntään ja saarnaamaan. Se näytti erittäin hyvältä, mutta minusta se tuntui pahalta. Minä huomasin, että tämän miehen autuuden järjestys johtaa siihen, mihinkä kristikunta on joutunut. On tehty kastamalla 100 miljoonaiset kristittyjen joukot kirkkokuntien jäseneksi. Näitä uudesti syntymättömiä on opetettu mitä innokkaammin seuraamaan Kristusta. Heitä on opetettu harrastamaan hyveitä, parantamaan tämän puoleista maailmaa. Sitten joku on saattanut herätä vahingossa ja jopa saanota parannustakin, että sellaiset heikot sielut, jotka eivät tällä arvokkaalla jumalisuudella selviä, niin saisivat lohtua nekin. Voi uskonnollista pimeyttä, mihin niin sanottu kristikunta on joutunut. Tarvitaan lapiomiehiä, kuulkaa veljet, näinä viimeisinä päivinä, jotka kaivavat hyvää, syvää. Jotka eivät anna armoa ollenkaan, vaan jotka ovat paavalilaisessa hengessä ja sanovat, jos joku saarnaa muuta evankeliumia kuin se, mitä minä olen teille julistanut, olkoon kirottu, vaikka olisi enkeli taivaasta. Tämä aikakausi tarvitsee totuuden saarnaajia. Vaikka siis perustus on erittäin vahva, luja ikuinen, sitä ei tarvitse enää korjata, niin sitten apostoli Paavali sanoo kuitenkin näistä asioista ensimmäisen korintolaiskirjeen 3:10, katsokoon kukin kuinka sille rakentaa. Perustus on Jumalan vastuulla ja siinä ei ole arvostelemista, se on tehty sellaisista aineksista, että se kestää, mutta rakennus. Niin meidän henkilökohtainen rakennuksemme kuin seurakuntarakennus ja kokonainen herätysliike, sen rakentaminen on meidän vastuullamme ja me emme tästä vastuustamme pääse, sillä Raamattu sanoo, katsokoon kukin kuinka sille rakentaa. Perustushan nimittäin voi talossa olla erittäin vahva, mutta sittenkin rakennus sortuu. Lahdessa 20 vuotta takaperin rakensivat 3 tornitaloa sinne näkötornin viereen. Eräs lahtelainen mies kertoi minulle viime vuonna, kun hän asui keskikaupungilla siellä kerrostalossa korkealla, ja hän aina silmäili, kun ne valot nousivat. Niitä oli 3 tornia. Erään aamuna hän heräsi, katsoi taas ikkunasta, ja ihme oli vain 2 tornia. Hän pyyhki rähmää silmistään, että mitäs nyt, tuliko näkö harhaan. Herätti vaimonsa ja sanoi, että katso, niitä oli 3 eilen ja nyt niitä on vain 2. Se keskimmäinen oli sortunut. Kun asia alettiin tutkia, oli kylmä, oli pakkasta, talot oli paketoitu, kun laskettiin valuja. Oliko paketoinnissa vika vai lämmityslaitteissa, sitä minä en tiedä, mutta ei se sementtiseos, se konkreetti kovettunutkaan, ja kun tuli kerroksia tarpeeksi päälle, niin se romahti koko rakennelma,
ja se sortuminen oli suuri ja rakennusmestari teki itsemurhan. Ei kukaan sano, että olisi perustus pettänyt, mutta rakennelma petti. Tämä hengellinen rakennus on sellainen, että tämä rakennus pitää riittävän tehokkaasti paketoida, ettei kylmä maailman viiva tule sisälle. Mutta lämmityslaitteissakin voi olla vika. Ei pelkkä paketointikaan auta, ellei ole pyhän hengen lämpöä sisällä niin pakka, niin se tulee vaan niiden pakettienkin lävitse. Ja sitten kuulkaa rakkaat ystävät, monet työmailla hikoilevat, kun on liikaa, on ylikuumenemisen vaara. Kohtuus kaikessa. Hänen rakennuksensa olemme me. Se on ihmeellinen Raamatun ilmoitus. Mutta tätä rakennetaan tässä kirjassa olevan piirustuksen ja työselityksen mukaan. Että tietäisit, kuinka tulee olla Jumalan seurakunnassa, joka on totuuden kylväs ja perustus. Näinhän apostoli sanoo Timoteus kirjeessä, että tietäisit ja että toimisit tämän tietosi mukaan. Ja tämä vaatii valvomista. Erikoisessa määrässä tämä vaatii valvomista niiden taholta, jotka ovat työnjohtajia. Oikeastaan voidaan siis sanoa, että tämä on sellainen pomojen kokous. Ylityönjohtajien, työnjohtajien ja niin sanottujen kymppien. Vanha kansa tietää sen. Se tarkoittaa jotakin alityönjohtajaa, tuntikirjuria, mikä lieneekään. No, Jumala tietää, kaikki ovat yhtä tärkeitä. Mutta tässä tarvitaan tietynlaatuista valvomista, sillä nythän talo voi olla aivan uskon talo, mutta valvonnan puutteessa siinä voi olla suuria vaikeuksia. Afrikassa on sellainen talo, joka on minun Afrikan kotini. Siellä ei tosin, me emme vielä ole, siellä on vartio niissä kaksi vahtikoiraa. Mutta minä kutsun sitä uskon taloksi. Kaksi pohjalaista miestä tuli Keniaan jo noin 10 vuotta sitten. Matti Villikka oli Pohjanmaalla silloin lomalla, mutta eräs mies sanoi, että jos Villikka rakentaa talon, niin minä annan tontin. Ja menimme sille tontille niiden pohjalaisten miesten kanssa rukoilemaan. Koska me tiesimme, että talon rakentaminen suomalaisen omakotitalon ei ole mikään yksiselitteinen asia. Me rukoilimme ja kai rukouskin äänitettiin. Sekin on mahdollista. Kun Villikka tuli kotiin Keniaan, hänellä oli 300 markkaa sitä rakennusta varten, ja se ei tosiaankaan ole paljon, kun taloa jotain rakentaa. Mutta kuitenkin talo rakennettiin, ja Jumala oli sen rakennuskylän takana niin, että rahat eivät ensinkään loppuneet, niitä jäi vielä, kun talo oli valmis. Ja se on aika hyvä suomalainen omakotitalo. Mutta siinä rakennuksessa tapahtui myöskin pieni kauneusvirhe. Kun rakennuttaja Matti Villikka lähti Etiopiaan ja töitten valvoja Reijo Soini meni muihin tehtäviin, niin he jättivät tämän valun sellaisten palkkien valun yhdelle miehelle, joka nimensä perusteella olisi pitänyt kyllä olla erittäin pätevä, sillä hän oli Jeremia. Mutta Jeremia oli ylisäästäväinen mies ja hän alkoi säästää sementissä. Hän tiesi, että sementti on kalliimpaa kuin hiekka. Ja hän säästi sementissä. Ja pani kahden lapiollisen sijaan vain yhden lapiollisen. Se oli aivan saman näköinen kuin muukin. Konkreetti, mutta myöhemmin kun se kuivi, niin ei mennyt aikaakaan, kun tiili katto painoi niin, että ne olivat ne ylhäällä olevat valut poikki. Ne menivät poikki. Siellä oli onneksi puoli tuumaisia tai 3 kasia rautoja. Sellaista harjaterästä, ettei se pudonnut alas. Mutta siellä on ikävät muistot Jeremian huolimattomuudesta. Ei siis pidä luottaa siihen, että Jeremia on matkassa mukana, jos Jeremia ei ymmärrä tätä asiaa. Eihän Filippuskaan ymmärtänyt, vaikka pahat henget pakenivat ja sairaat parantuivat, hän kastoi noita siivoni, ennen kuin Jerusalemin veljet tulivat korjaamaan juttua.
Tämä rakennus, jumalallinen rakennus, se on sen kaltainen, että sitä rakennetaan kahdesta rakennusaineesta. Ja ne ovat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta tulleet. Ne ovat nimeltään armo ja totuus. Armo yksistään ei tee mitään lujaa rakennelmaa, se vaatii totuuden sanan. Vanhurskaus yksistään ei tee lujaa rakennusta, se on perustus, mutta pyhitys, totuuden sanan aikaansaama pyhitys, se lujittaa, se on sitä terästä, jota meidän aikamme tarvitsee. Se on lujittumista Kristukseen. Ihmeiden aika ei ole ohi. Sillä jos ajan rakennuksissa näkyy halkeamia, niin jäisyyden taloissa ei tarvitse. Halkeamat voidaan umpeen muurata. Voidaan lujittua. Pilalle mennyt rakennus voidaan panna uusiksi ja rakentaa uusia ehompi. Emme koskaan tiedä, mitä Jumala tekee. Sinä voit ja oletkin valtavien mahdollisuuksien ihminen, niin kuin minäkin olen iästäni huolimatta, sillä nykyisen tiedon mukaan jokainen oppii siihen päivään asti uusia asioita, kun hänet hautaan pannaan. Ennen luultiin, että 20 kesäiset ne ovat oppineet, sen jälkeen ei mitään, mutta nyt on tullut toisenlaiset säveleet ja se antaa meille toivoa. Alleluja! Kaikki ikääntyneen uskon sankari, kostakaa päänne, parhaat vuodet ovat edessäpäin. Itä Saksan liittokansleri Konrad Adenauer oli käyränsä huipussa 80-vuotiaana. Mitä Jumala voi tehdä? Kohta lopetan. Mitä Jumala on tehnyt maailman ihmisten leirissä? Mitä maailman ihmiset ovat kokeneet aatteiden leirissä? Niin eikö Jumala voisi tehdä paljon enemmän meidän keskuudessamme? Ei riipu sinun lähtökohdastasi, ei siitä kuinka pahasti olet epäonnistunut, vaan siitä kuinka sinut Jumala lujittaa toisten kanssa Kristuksessa. Minä luin erään kirjan, jonka sain lahjaksi, se on Max Jakobsonin veteen piirretty viiva. Hän kertoi erästä miehestä, jonka minäkin tunsin, joka ei enää ole ajassa. Hänen nimensä oli Eero A. Vuori, joka 6. luokalta köyhyyden tähden jäi koulusta pois. Liittyi punakaarttiin. Tuli 19 vuonna Venäjältä, sai 6 vuotta kakolaa. Mutta ryhdistäytyi uudestaan. Hänestä tuli Suomen ammattijärjestöjen puheenjohtaja ja Suomen suurlähettiläs Lontoossa. Oppositiossa oli konservatiivinen puolue. Mutta tämä diplomaatti teki Suomelle ystäviä. He järjestivät Vuorelle päivällisen hänen kunniakseen. Ja rupesivat kyselemään tämän miehen taustaa. Tietysti mies joutui vaikeuksiin, kun kysyttiin hänen koulusivistystään, niin hän sanoi, että minä olen käynyt 6 vuotta Kakolan yliopistoon. Englantilaiset konservatiivit eivät tunteneet sen nimistä sisäoppilaitosta. Mutta jälkeenpäin he muistelivat, että kun hänen ylhäisyytensä oli käynyt Kakolan yliopistoa 6 vuotta, niin me tulimme vakuuttuneeksi sen antaman sivistyksen tehokkuudesta. Ystävät, jos maailmassa käy tällaista, eikö totisesti Jumalan pyhä henki tässä ihmeellisessä hengen yliopistossa voi saada aikaa meistä, roskatunkioiden ja helvetin porteita heränneissä ihmisissä jotakin iäiseen valtakuntaan, kirkkautta, ihmeellistä Kristuksen tuntemisen kautta tulevaa uutta elämää. Eikö tämä elämä jo täällä ajassakin ole nähtävissä? On ihanaa saada liittua teidän kanssanne Kristukseen. Amen. Mulle rukoillaan. Nostaa ylös kaikki ja oikeastaan samalla selkeä.